tulkaa mun discord servulle tehkää joku video musta ja pistäkää linkki siihen tähän tekstikanavaan, niin mä katson niitä ensi maanantain videossa. Joo, mä tiedän, mä oon tehnyt jo varmaan 200 miljoonaa tämmöistä videota, mutta tää on viimeinen YouTube Studio video, mä lupaan. Mutta tätä on pyydetty tosi paljon, mulla ei ole huomisella mitään videota, mua väsyttää. Mä oon niinku tehnyt koko päivän kaikkea muuta, kun kuvannut videoita ja mun pitää tehdä huomisella joku video. Joten me otetaan rauhallisesti ja me kuvataan jotain helppoa ja hauskaa, niin mä voin sitten huomenna kuvata taas jotain mielenkiintoista. Joten tänään me selvitetään, paljonko mä tienasin niillä videoilla, joissa mä kerroin, paljonko mä tienasin. Mulla on mennyt oikeasti aika hyvin, ainakin nämä viimeiset pari päivää. Varsinkin tällä meni paljon paremmin kuin mitä mä olisin olettanut. Näissä on kaikissa mainokset. Tässä on ollut ihan alusta asti. Mulla on toi mainostilanne ollut jonkin verran parempi. Ei nyt ihan hirveästi, mutta... Joten me käydään nyt läpi kaikki nämä Palinko tienasin videot. Ja sitten me avataan täältä laskin. Ja me lasketaan paljonko me ollaan tehty niistä yhteensä. Joten no tää on nyt kaikille tiedoksi. Mä oon laittanut tän euroiksi. Tää ei oo dollareitaan euroja. Joten meidän viimeisin palinko tienasin video. Siinä on 29 000 näyttökertaa. Se kestää 4 minuuttia. Eli siinä ei ole 10 minuutin AdSensei. Me saatiin siitä 51 euroa. Joten me lisätään se tänne. wow, Tää oli ihan chilli Tää oli ihan chill video. Me ollaan lähellä 86k tilaa mun kanava. Nyt, Veikko siellä. Sitten meillä on seuraavana, mistä videosta tienasin vähiten. Tässä videossa, tää on 10 minuuttia, hädin tuskin 10 minuuttia. Ja tässä on saman verran näyttökertoja, ja kuten mä sanoin, siitä tienaa. Itse asiassa näen mä tuplasti enemmän. 800 ihmistä on katsonut tän video ja klikannut tilaa. Pystytäänkö mä rikkoon tää ennätys tässä videossa? Klikkaa tilaa. 166.19. Se on ihan mukavasta, se on ihan mukavasta, täytyy sanoa. Sillä saa pari TS-toistettua. Sitten meillä on tää, mistä tää kaikki tuottavimmat videot idea alkoi. Mistä videosta tienasin eniten? Ja nyt me selvitetään, paljonko mä tienasin videosta, nimeltä mistä videosta mä tienasin eniten. Aika moni veikkasi, että se saattaa olla mun kanavan tuottavin video, ja että se olisi aika ironista, jos se olisi. Mutta valitettavasti niin ei käynyt, koska tässä ihan alussa, kun tää sai isoimman kasvuspuirtin, niin... Tässä ei ollut mainoksia. Mutta tässä on 68 000 näyttökertaa ja mä tienasin siellä 70 euroa ja 26 senttiä. Joka tarkoittaa, että videoilla, missä mä selvitin paljon paljonko mä tienasin videoilla, mä tein 287 euroa tässä kuussa. Eli loppujen lopuksi ei ihan hirveästi. Mä lyhyen vaikka veto, että toi se, esimerkiksi se tyttöystävä Guenda, missä se on. Sale tienasin tästä enemmän. Mä tienasin tästä 500 euroa. Ihmiset tykkää Alisasta. Tää on muuten jännä. Heti kun sä rupeat deiljuppaamaan, niin YouTube rupeaa suosittelemaan taas sun videoita ihmisille. Täällä näkyy kaikki videot, mitä ihmiset kattoo just nyt. Tietysti tässä on näitä mun uusimpia videoita. Totta kai näitä katsoo ihmiset vielä. tää on siis 48 tuntia ja tässä on 60 minuuttia, eli viimeinen tuntia. Mutta täällä on siis ikuisuuden vanhoilla videoilla. Ihmiset niinku vieläkin katsomassa. Ja käykää katsomassa Anttu Boy 99 Räppärin elämä ja teot. Mä tein sitä epäironisesti kaksi viikkoa. Ja sitten kukaan ei kattonut sitä. Voitteko katsoa Anttu Boy 99 Räppärin elämä ja teot? Mä lupaan, että, että tulee pettymään. Eikö ole jännä? niinku on osa vuosia vanhoja videoita joita katsotaan vieläkin. Ei siinä, tää on tämmönen tosi lyhyt, tosi väsynyt video. Mä lupaan, että huomenna tulee jotain paljon parempaa ja päästään takaisin siihen daily mutta mut mulla on mennyt kaikki aika ihan muuhun. Nähdään huomenna.